Tää toinen on kyllä niin kusetus. Ei sekin tätä oikein. Haluatko sä kokeilla? Ei. Mitä vittua mä kuulen? Mitä vittua? Ei oo. Joo, älä tuonne tänne shippiin! Ei vittu! Ai! Ei, miksi sä lähet? Ei! Älä lähe vittu! Saatana paskiainen! Voi vittu! Kill me now! Go and fucking crawl in the dirty, dank little hole where you fucking come from. I'm gonna fucking slit your fucking face wide open, yeah? Uh-oh. Oh, he's walking. He's moving and grooving. Oh my god. Pystyykö sen tappaa? Anna stumpereissa. Oh! Fuck. Siellähän se. Tapaa se. Oh, mihin vittu se meni? Tuolla. Provaa. Tai nutcrackeri! Okei, kuolla. Se on nutcrackeri. Täällä. Joo. Siinä jossain. On tossa nurkan takana. Siinä. Siinähän se. Fucking Jonne. Älä vaan, boy, kyllä. Go get him! Älä ammu! Ota se pakka! Ui juman! Vai. Oh, tuo ei oo sitten oikee Firext. Joo. Älä mene tuosta, se on väärä. Se on väärä. Okei, no. Mä varoitin. Älä mene tuosta, se on väärä. Okei, no. Jumala iso, kun toi ääni on kovalla. Ai, mihin me mennään? No! Oh my god! Vittu homo. Niin. Lawyer, please. Äijät. Moro. Ui! Siis mikä tää on? Se ipsi. Come on, man. Hey, I'm thinking myself. Mä lyön vihu, jos se hyökkää kimppuun. Täällä ei oo mitään. Tuo on hidas. Liikaa Ei mä kavaa. tiedä. Nyt muistetaan, missä me ollaan tultu. Käydään täällä vielä.
Sinne meni. Kun me ei liikuta enää, niin teleporttaa meidät sillä teleportterilla takaisin. Oit. Mitä? Oh my god. Joo, ei tää me ollaan niin tuotua vittuja. Me ollaan niin mukaan. Ei täällä on jotakin kampet, ei vittu saata. Ei oo hiljaa. Hei, tuolla on valo. Se menee tossa. Valo. Se menee tossa. Oi, se tulee, Oh my god. Oh my god. Täällä on tää... On niin kaukana. Jumala! Jaksaa. Mitä vittua? Mikä järki tossa on? Mä menen sisään ja siinä on turretti. Juu. Se oli... Siis miksi? Mitä järkeä tossa on? Bruh. Toihan on niinkö instakille. Ei sitten kuolla. Tosiaan. Jos me vien noitten lootin, niin hyökkää kimppuun. Elikkä ne... Oh my god. Koko Matias. Joo. Oi vittu sieltä. Ai. Joo, no näillä mennään. Tässä on terminaali. Mystery terminaalissa. Oikealle ees. Oikealle. Handful. Oh my god! Oh! Oh, what? Mitä vittua? Pyykkää joku tulemaan vielä. Laittakaa ovi kiinni mun piilossa. Ui vittu, se lähtee takaisin auki. No niin. Huh. No niin. Yes.